Täällä sitten Alvaro Bautista. Hänkin on kaatunut. Mika Kallio viimeisen kerrassa aika 1.49,4 ja sillä Mika nousee 9. sijalle ja se tulee olemaan Mika viimeinen kerros, koska ruutulippu on jo tullut ajat sitten ulos. Täällä nähdään nyt tuo Alvaro Bautistan kaatuminen. Siinä meinaa rattapalk vilaerot lähteä kyllä Alvaro Bautistan mukaan. Ennätysmäärä kaatumisia nyt viime hetkellä ja tämä liukuminen päättyy sitten noin pehmustettuihin suojiin. Kaikki hyvin. Sieltä nousi Alvaro Bautista. Tässä nähdään nyt kuinka lähellä tuo oli. Se oli aivan senteistä kiinni, ettei osunut takaa pyörään. Ja puff. Siihen Bautista käänsi vielä sopivasti.